Tällaista meillä peliaamuina. Tuolla Velma tänään käynyt kuulemma jo aamujumpalla. Niin. Sanni yksin siellä. Kelluja. Sen takia se meidänkin on tuolla vähän liittyen. Onko se tossa? Joo. Vaihda paikkaa, Roosa. Hyvä pallo eteenpäin vaan. Siiri, jatka matkaa, matkaa vaan. Hidasta ne eteen vähän. Yes. Onks karkki? Oi, että tää olisi niin karkki. Tosiaan kaikille tiedoksi meillä on hieno, taitava naisten jalkapallojoukkue myös nyt matkassa. PK Vantaa 35, jotka vuoden tauon jälkeen ovat jälleen nousseet liigaan. Eli pienet aplodit, kiitos, jos saisi tälle. No niin, hei, mukavaa iltaa kaikille. Kiitos. Haba. Ciao, ciao.